Moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden tulkinnan pariin. Eli tosiaan tällä kertaa on vuorossa viestejä henkioppaalta tulkinta. Eli tarkastellaan vähän sitä, että millaisia neuvoja, millaisia viestejä henkioppaat tuo teille tähän hetkeen tai ehkä tulevaan liittyen. Ja tässä on tosiaan 3 pakkaa, mistä voitte valita. Eli valitkaa mieleinen pakka tai mieliset pakat kaikessa rauhassa. Ja videon kuvauksesta löytyy timestampit joka ryhmälle. Ja muistakaa, että nämä on yleisiä tulkintoja, eli kaikki viestit ei välttämättä resonoi teille. Okei, sitten aloitetaan ryhmästä 1. Okei, ryhmä 1, tervetuloa. Ja ennen kuin lähdetään katsomaan korttien energioita, niin mä nostan vielä muutama ekstra viestin täältä pussukasta. Okei, ryhmä 1. Nyt se semmoinen keskeinen tai päällimmäinen energia, mitä mä saan teidän korteista, niin on se, että tämä ryhmä on tosi pitkään nyt ehkä kulkenut eteenpäin. Aika pitkälti semmoisella selviytymisen energialla, sitkeydellä, päättäväisyydellä, mutta myöskin nyt ehkä vähän liikaa puskemisella. Koska teillä on nyt tämä pakottamisen ja puskemisen kortti täällä. Ja henkioppaat tuo sitä viestiä, että nyt teillä on ehkä elämässä semmoinen tilanne, missä tämä puskeminen ei oikein enää toimi. Mutta se on teille se semmoinen normaali tai totuttu toimintatapa. Ja siitä voi olla ehkä vaikea luopua. Vaikka se on samalla myöskin hyvin nyt semmoinen väsyttävä energia olla. Koska tarotkorteista teille nousi sauvojen yhdeksikko, joka on nyt semmoinen uupumuksen kortti. Tämä yleensä puhuu siitä, että meillä on taisteluväsymystä ja se meidän taistelu on loppusuoralla. Eli nyt se meidän maaliviiva yleensä on jo näkyvissä. Tai se häämöttää siellä, vaikka me ei ehkä itse pystytä sitä nyt näkemään. Se voi olla, että teillä on ollut nyt useita vastoinkäymisiä. Ehkä liikaa vastuuta. Ja nyt se motivaatio on tavallaan, se motivaatio on kuihtunut kasaan. Tai te yritätte saada sitä motivaatiota nyt takaisin sitten täältä puskemisen ja väkisin yrittämisen kautta. Ja henkioppaiden neuvo on nyt se, että teidän on ensinnäkin nyt aika nähdä se, että miten pitkälle te olette päässeet.
Koska silloin kun meillä on tosi paljon sitä pakottamisen ja puskemisen energiaa, niin meidän huomio on aina keskittynyt sinne, mitä meidän seuraavaksi pitää saavuttaa. Me ei osata juhlistaa minkäänlaisia saavutuksia. Ja nyt kun mä katson näitä teidän kortteja, niin mulle herää myöskin kysymys siitä, että mitä jos te olettekin päässeet jo perille. Koska nyt teille nousi orakkelikortti, joka on tässä pakassa, niin se on kortti numero 52 ja se on viimeinen kortti. Eli se puhuu siitä, että matka on tullut päätökseen. Ja mä koen, että nyt tämä päätöksen sana niin liittyy tosiaan siihen, että se maaliviiva on saavutettu. Se taistelu on ohitse. Mutta se voi olla, että teidän keho on ehkä edelleen hyvin stressaantunut, hyvin väsynyt. Sen takia te ette pysty näkemään sitä, että te olette oikeasti päässeet jo perille. Koska nyt henkioppaat tuo mulle sitä viestiä, että siellä on tosi paljon vapautta näkyvillä jo. Ja teitä kannustetaan nyt rauhoittumaan. Ja myöskin teitä kannustetaan niin pitämään enemmän hauskaa, keventämään sitä teidän oloa nautinnon kautta, huolettomuuden kautta, hauskanpidon kautta. Ja tämä ei ole helppoa silloin, kun meillä on se tosi vahva tämmöinen puskemisen tarve. Meidän ihmismieli kertoo meille, että meidän täytyy saada nyt asioita tapahtumaan, jolloin sieltä poistuu se rentous, sieltä poistuu se luottamus, semmoinen avoimuus, milloin ne vastaukset ja tavallaan seuraavat askeleet niin voi hyvin luontevasti nousta meille. Koska teille nousi myöskin tämä innostuksen sana. Innostuminen, vapaus ja rauhoittuminen. Niissä on nyt tavallaan... Mä koen, että näiden tulisi olla teidän seuraavat askeleet. Eli kohti innostusta, kohti semmoisia vapaita hetkiä. Miten te pystyisitte kasvattamaan vapauden tunnetta teidän elämässä. Koska nyt luultavasti myöskin se pakottamisen tarve, niin se on nostanut pintaan paljon epäröintiä. Epäröintiä siitä, että mitä teidän tulee tehdä seuraavaksi nyt, kun se pakottaminen ei enää toimi. Se voi myöskin olla, että osalla on, mä koen, että tämä kipu liittyy nyt ihan fyysiseen kipuun. Eli teidän keho yrittää nyt viestiä siitä, että keho on uupumassa. Siellä on liikaa sitä väsymystä. Ja ehkä menneisyydessä se teidän toimintamalli on tosiaan ollut se, että nyt me lähdetään puskemaan sen kivun läpi. Ja me työnnetään nyt se kivun viesti pois kokonaan. Koska siellä on se ajatus yleensä taustalla, että me levätään sitten, kun me ollaan saavutettu tämä maaliviiva. Eli me ollaan päästy perille johonkin tavoitteeseen. Mutta vaikka me päästään siihen perille siihen tavoitteeseen, niin nyt se pakottaminen ja puskeminen nostaa meille sitten heti seuraavan tavoitteen esille. Eli henkioppaat kannustaa teitä nyt vaan tiedostamaan sen, että teidän keho on ehkä hyvin väsynyt. Siellä on ollut paljon vastoinkäymisiä, mikä on johtanut siihen, että teidän huomio saattaa nyt olla tosi paljon siellä negatiivisessa.
Mutta siitä huolimatta niin teillä voi olla nyt vaikeuksia antaa itsellenne taukoa tai lupaa tähän rauhoittumiseen, lupaa siihen nautintoon, pysähtymiseen. Koska myöskin nyt tämän nautinnon ja pysähtymisen kautta niin te saatte aktivoitua teidän intuitiota. Tai ehkä aktivaatio on väärä sana, mutta se intuitio olisi helpompi kuulla sieltä rauhoittumisen ja pysähtyneisyyden tilasta siellä tauon aikana. Koska se teidän intuitio lähettää teille nyt selkeitä viestejä. Myöskin nyt jos teillä on fyysistä kipua, semmoista kroonista kipua, niin se on selkeä merkki teille siitä, että siellä on kehossa liikaa uupumusta. Siellä on ollut nyt liikaa semmoista selviytymisen energiaa, vähän jopa liikaa sitä sinnikkyyttä, vaikka sinnikkyys yleensä on meille positiivinen piirre. Ehkä liikaa vastuuta, haluttomuutta tosiaan luovuttaa, haluttomuutta pysähtyä tähän nautinnon äärelle, rauhoittua ja tuntea sitä vapautta ja tuntea sitä helpotusta. Ja myöskin henkioppaiden viesti niille, jotka on nyt tosiaan siellä taistelun loppusuoralla, siellä pitkän matkan, tavallaan siellä päätösvaiheessa, niin henkioppaat ohjaa teitä nyt luopumaan siitä pakottamisesta ja puskemisesta ja tekemään sen matkan, ne viimeiset metrit, niin tosiaan tästä energiasta käsin. Nautinnosta, rauhasta, vapaudesta käsin. Ja mä melkein aistin näissä korteissa nyt semmoista isoa elämäntavan muutosta teille. Eli te joudutte ihan pysyvästi nyt luopumaan siitä pakottamisesta ja väkisin yrittämisestä. Ja henkioppaat myöskin tuo sitä viestiä, että teidän on turvallista vaihtaa nyt sitä toimintamallia. Vaikka se ei ehkä tällä hetkellä tunnukaan siltä. Okei, ryhmä 1. Mä luulen, että tässä oli kaikki viestit tällä kertaa, mitä mä näin näistä korteista. Kiitos, kun katsoitte mun videon. Saa tykätä videosta, saa laittaa kommenttia, jos nämä viestit resonoi teille. Mä lähetän teille tosi paljon valoa sekä rakkautta. Kiitti, moi moi! Okei, ryhmä 2. Tervetuloa. Ja tosiaan mä nostan tuolta pussista muutama ekstra viestin meille, ennen kuin katsotaan korttienergioita. Okei, ryhmä 2.
ensimmäisenä mulle nousee näistä korteista nyt viesti siitä, että ehkä teidän olemuksessa on tapahtumassa nyt muutoksia. Tai siihen ainakin henkimaailma teitä ohjaa. Ja se olemuksen muutos, niin se myöskin vaatii teitä tutustumaan teidän omaan värähtelytaajuuteen ja tekemään töitä sen värähtelytaajuuden parissa. Koska osalla nyt se värähtelytaajuus niin saattaa olla täällä niukkuudessa. Siellä on ehkä semmoista selviytymisen energiaa, niukkuutta, puutetta. Sen niukkuuden seurauksena myöskin nyt kontrollia. Ja silloin kun me lähdetään työstämään meidän olemusta, lähdetään kasvattamaan meidän värähtelytaajuutta, niin se vaatii meiltä sitten myöskin uudenlaista toimintaa. Sekä uudenlaisia ajatuksia. Ja teille nousi tämä numerosarja 555. Ja teillä myöskin on 5 nyt täällä eliksiirin kortissa, niin mulle se edustaa tosiaan muutosta. Ja mä koen, että tämä on nimenomaan nyt sisäinen muutos teidän olemuksessa ja siinä teidän värähtelytaajuudessa. Myöskin osalle mä koen, että sieltä alkaa nyt voimistumaan semmoinen sisäinen kutsu, sieluohjaus, uudenlainen elämäntapa, mikä nimenomaan pohjautuu semmoiselle rohkeille valinnoille, autenttisuudelle. Ja koska teille nousi nyt tämä lähipiirin sana, niin tämä voi olla merkki siitä, että osalle ehkä se lähipiiri ei välttämättä ole nyt kaikista paras tuki. Tai mulle nousee semmoinen tunne, että jos te haluatte elämään tosiaan nyt sitä vaurautta, seikkailua, semmoista vapaampaa, autenttisempaa elämäntapaa, niin te joudut tekemään rohkeita valintoja tulevaisuudessa. Ja kaikkien lähipiiri ei välttämättä ole nyt samalla aaltopituudella teidän kanssa. Tai ei pysty näkemään ja ymmärtämään näitä teidän päätöksiä. Koska tarotkorteista teille nousi nyt miekkojen kuningas, joka on hyvin vahva tämmöinen selkeyden kortti, tiedon kortti, totuuden kortti. Myöskin johtajuuden ja rohkeuden kortti. Ja johtajuuden mä koen nyt tosiaan niin, että me otetaan vastuu siitä meidän värähtelytaajuudesta. Ja me astutaan johtajuuden energiaan nimenomaan niin, että me lähdetään kuuntelemaan sitä intuition kutsua, sielun kutsua, asettumaan yhä enemmän ja enemmän semmoiseen olemukseen, semmoiseen tilaan, missä ne meidän valinnat tulee sieltä sielusta, rohkeudesta ja autenttisuudesta, eikä kontrollista, pelosta, eikä muiden ihmisten mielipiteistä. Osalle myöskin viesti on se, että te olette tosiaan aloittaneet jo tämän sieluohjauksessa elämisen.
Te olette ehkä lähteneet ilmaisemaan itseänne rohkeammin ja selkeämmin, koska täällä on tämä miekkojen kuningas. Mutta nyt te yritätte ilmaista itseänne ihmisille, jotka ei tavallaan pysty kuulemaan sitä teidän viestiä. Ja tämä eliksiirin kortti myöskin, se viesti mitä mä saan, niin on, että ensinnäkin teitä ohjataan kohti semmoista elämäntapaa, missä se teidän oma sisäinen valo, se teidän oma värähtelytaajuus, niin tekee se raskaan työn teidän puolesta. Teitä kannustetaan myöskin tosiaan ilmaisemaan itseänne, puhumaan se teidän oma totuus ääneen, mutta älkää yrittäkö pakottaa sitä ja työntää sitä ihmisten kurkusta alas, jos he ei tavallaan pysty ottamaan sitä viestiä vastaan, koska he ei ole samalla taajuudella. Se voi olla, että teidän elämässä on myöskin nyt ihmisiä, joilla on tosi vahva tämä niukkuuden värähtelytaajuus ja se kontrollin värähtelytaajuus. Ja nyt te olette siirtymässä pois tästä taajuudesta, mikä tarkoittaa sitä, että te ette ole enää resonanssissa näiden ihmisten kanssa, koska siellä on uudenlainen tulevaisuus, uudenlainen seikkailu teille. Ja mä saan näistä korteista myöskin nyt aika vahvaa semmoista magneettisuuden energiaa. Eli mä koen, että se on teillä nyt se tulevaisuuden semmoinen elämäntapa. Enemmän sitä vetovoimaa ja sitä kautta niin vaivattomuutta ja vapautta. Eli teidän on nyt turvallista tosiaan päästä irti siitä niukkuuden energiasta, kontrollienergiasta. Osalla on ehkä ollut tämmöinen jonkinlainen rankaisun toimintamalli. Ja tästä tärkeän sanasta, niin henkioppa tuo sitä viestiä, että se teidän energia on oikeasti tosi tärkeää. Se teidän olemus on valtavan suuri eliksiiri muille ihmisille. Te ette ehkä pysty nyt tällä hetkellä sitä näkemään, mutta tosiaan se teidän olemus, se teidän valo ja värähtelytaajuus, niin tekee sen työn teidän puolesta. Eli nyt on semmoinen tärkeä muutos on tavallaan käynnissä. Ja sitten teillä on nyt tämä kiitollisuuden kortti täällä. Tämä voi olla teille yksi keino, millä te lähdette tosiaan kohottamaan sitä teidän olemusta. Mutta henkioppaiden viesti on kuitenkin se, että teidän ei tarvitse sitä väkisin nyt yrittää pakottaa sitä kiitollisuutta. Vaan ehkä enemmänkin niin, että keskitytään tiedostamaan meidän elämässä sellaiset pienet kiitollisuuden hetket. Ja mä myöskin koen, että nyt kun teissä tapahtuu tämä värähtelytaajuuden ja olemuksen muutos, niin te saatatte huomata sen siitä, että tämä kiitollisuus tuntuu helpommalta. Se tuntuu tosiaan luontevammalta. Eli kun se niukkuuden ja semmoinen yksinäisyyden värähtelytaajuus alkaa irrottamaan otetta, niin hyvin autenttisesti, hyvin luontevasti tämä kiitollisuus hitaasti lähtee tavallaan nostamaan päätään. Ja toinen, mistä te voitte huomata sen olemuksen laajentumisen, niin on myöskin tämä miekkojen kuninkaan energia. Ja semmoinen itsekunnioitus,
henkinen selkeys, kyky seisoa niiden omien päätösten takana, omien valintojen takana. Ehkä kyky myöskin unelmoida rohkeammin, tehdä vähän semmoisia rohkeampia valintoja tulevaisuuteen liittyen. Ja myöskin nyt tuo numero 5 voi olla teille tärkeä ennusmerkki siitä, että tämä värähtelytaajuuden ja olemuksen muutos on käynnistynyt. Seuraavat 50 päivää voi myöskin olla teille semmoista merkittävää ajanjaksoa. Okei, ryhmä 2. Mä luulen, että mä päätän tulkinnan nyt tähän. Eli tässä oli kaikki viestit tällä kertaa, mitä mä näin näistä korteista. Kiitos, kun katsoitte mun videon. Saa laittaa kommenttia, saa tykätä videosta, jos nämä viestit resonoi teille. Mä lähetän sinne tosi paljon valoa sekä rakkautta. Kiitos, moi moi! Okei, ryhmä 3. Tervetuloa. Ja mä nostan täältä pussista muutama ekstra viesti meille. Okei, ryhmä 3. Nyt ensimmäisenä näistä korteista mulle nousee semmoinen viesti, että osan tästä ryhmästä niin on tosiaan nyt tarpeen hidastaa. Koska se teidän tämänhetkinen toiminta, niin se ei nyt jotenkin se ei ole kestävällä tasolla. Teille nousi miekkojen 10. Ja sitten teille tosiaan nousi nyt tämä hidastamisen kortti. Mä koen melkein, että tämä miekkojen 10 saattaa olla jopa nyt varoitus. Koska tämä kortti symboloi semmoista kivuliasta päättymistä, tilanteen eskaloitumista. Ja me yleensä päädytään tähän tilanteeseen silloin, kun me ei olla huomioitu niitä varoitusmerkkejä. Se voi olla, että osa tästä ryhmästä on nyt tosi vahvasti loppuun palamisen partaalla. Sen takia, että täällä on niin vahvasti tämä hidastamisen viesti. Ja se voi johtua ehkä siitä, että siellä on ollut liikaa itsenäisyyttä. Mä koen, että osa on ehkä yrittänyt tehdä asioita yksin vähän liiankin kauan. Tai te kannatte jonkinlaista vastuuta tai velvollisuutta. Mikä syö teidän elinvoimaa. Ja se voi olla, että osalle nyt tämä miekkojen 10 on jo tapahtunut. Eli siellä on ollut ehkä joku epäonnistuminen, kivulias päätös. Ja se on ehkä nyt johdattanut teidät tilanteeseen, mikä on hyvin tämmöinen pysähtynyt tai hiljainen. Koska teille nousi tämä korkeamman tietoisuuden kortti, missä meillä on, tähän on kuvitettu 2 hahmoa. Täällä on tämä meidän maallinen ihmiskeho, joka on hyvin
tavallaan alakuloinen, hämmentynyt siitä tilanteesta. Ja sitten meillä on tämä korkeampi tietoisuus ja sen hahmo täällä. Nyt tosiaan tämä miekkojen 10 niin on luultavasti aiheuttanut teille semmoisen katkoksen teidän intuition korkeamman tietoisuuden välillä. Ja henkioppaiden viesti tosiaan on se, että te tuutte saamaan sen yhteyden takaisin. Tai jos te tuutte saamaan sen yhteyden ehkä jopa ensimmäistä kertaa elämässänne, niin se tapahtuu nimenomaan nyt sieltä hiljentämisen, hidastamisen kautta. Koska me ihmiset helposti koetaan, että nyt tämä hidastaminen ja tämmöinen pysähtyminen itsemme äärelle, niin se on jotenkin universumin tapa rankaista meitä. Ja me ei nähdä sitä, että se on oikeasti todella tämmöinen hedelmällinen aktivoinnin tila. Eli tässä tilassa on teille tosi paljon nyt potentiaalia siinä pysähtymisessä. Ja mä koen, että sieltä on perusteellista muutosta tulossa teille. Koska teille nousi myöskin tämä taikuuden sana. Mä koen, että se on tämä taikuus, joka nyt tekee siellä kulisseissa töitä teille. Ja tähän taikuuteen myöskin te tuutte saamaan sitten yhteyden, koska se taikuus edustaa myöskin meidän korkeampaa tietoisuutta ja sitä intuitiota. Eli nyt ehkä tämä miekkojen 10, se on tilanteena aktivoinut jotain. Se on aktivoinut semmoisen perusteellisen muutoksen. Ja nyt tämän hidastamisen ja hiljentymisen kautta, niin mä koen, että sieltä lähtee myöskin uusia ideoita kumpuamaan, nousemaan esille. Eli jos teidän elämään on tullut tämmöinen pysähtynyt tila, epäonnistuminen tai jonkinlainen loppuminen tai päätös, niin yrittäkää nähdä se tosiaan sieltä aktivoinnin perspektiivistä. Ja se energia saattaa tällä hetkellä olla hyvin intensiivistä. Koska tuo miekkojen 10, niin se on meille semmoinen kivulias loppu. Siellä on pettymystä, vaikeutta hyväksyä tappiota, epäonnistumisen tunnetta ja hyvin semmoista epätoivoista energiaa. Osalle myöskin nyt henkioppaat, tai oikeastaan mä koen, että tämä on nyt kaikille, jotka on siinä tämmöisessä hidastamisen tilassa tai päättymisen tilassa, niin tämä piristys olisi teille tärkeää. Se ei ehkä tällä hetkellä tunnu kovin tärkeältä, kun me halutaan ratkaista vaan se epätoivo, me halutaan ratkaista se epäonnistuminen ja tuska. Mutta piristyksen kautta niin teidän myöskin on nyt mahdollista lähteä korjaamaan sitä katkennutta yhteyttä teidän korkeampaan tietoisuuteen. Osalle myöskin henkioppaat tuo sitä viestiä, että ehkä jonkinlainen juhlaan osallistuminen voisi olla teille piristävää. Teille on ehkä tullut tai tulossa joku tarjous osallistua juhlaan. Ja vaikka se ei nyt tällä hetkellä tunnu ehkä kovin innostavalta idealta, niin siellä on kuitenkin se piristyksen mahdollisuus. Ja te saatte itse päättää, että tartutteko siihen vai jätättekö ne juhlat välistä.
Myöskin nyt tästä miekkojen kympistä, niin mulle tuodaan sitä viestiä, että ehkä se teidän epäonnistuminen, niin se saattoi todellisuudessa ollakin pelastuminen. Koska nyt osalle on ehkä käynyt niin, että henkimaailma on sulkenut jonkun oven teidän nenä edestä, koska se ovi ei ollut teille oikea. Te et vaan ette pystyneet näkemään sitä sieltä rajoittuneen ihmismielen kulmasta. Ja mä koen, että jos te olisitte menneet jo tästä ovesta nyt läpi, niin te olisitte toistaneet samaa virhettä uudelleen, tai samaa ehkä oppituntia, tai samaa haastetta uudelleen. Ja kun te uskallatte hiljentyä itsenne äärelle, kun te uskallatte hidastaa sitä tahtia, niin sen myötä se korkeampi tietoisuus vahvistuu. Sitä kautta tulee uusia ideoita. Semmoisia ideoita, jotka ohjaa teidät nyt myöskin kohti uutta alkua. Tai ehkä ne uudet ideat ohjaa teitä kohti perusteellista muutosta. Mutta joka tapauksessa niin siellä tuntuu nyt tapahtuvan tätä aktivointia. Ja se voi olla hetkittäin hyvin intensiivistä teille. Ja teidän ei kuitenkaan tarvitse nyt istua se intensiivisyyden kanssa ihan yksinään, eristäytyneenä, vaan te saatte piristää itseänne. Eli nyt mä pysähtyisin tosiaan vähän pohtimaan sitä, että onko se teidän elämä nyt jollain tapaa, se on ehkä pitkään ollut semmoisessa kuihtumisen tilassa, uupumuksen tilassa. Ja sen takia melkein koen, että nyt se kivulias loppu, niin se on ollut teille jollain tapaa siunaus. Tai se on teille siunaus, koska se estää teitä nyt kuihtumasta lisää. Ja nyt tämä intensiivinen pysäytys vaatii teitä tekemään semmoisia perusteellisia muutoksia siihen teidän elämäntapaan. Niin, että me lähdetään siirtymään pois sieltä kuihtumisesta kohti runsautta, kohti kukoistamista, kohti taikuutta ja kohti elinvoimaa. Eli siinä mielessä mä koen, että näissä korteissa on nyt ehkä vähän tiukka viesti teille. Koska henkioppaat ei halua, että te toistatte samoja virheitä. Tai semmoista samaa sykliä, samaa oppiläksyä uudelleen ja uudelleen. Okei, ryhmä 3. Mä luulen, että mä päätän tulkinnan nyt tähän. Eli tässä oli kaikki viestit tällä kertaa, mitä mä näin näistä korteista. Kiitos, kun katsoitte mun videon. Mä lähetän sinne tosi paljon valoa sekä rakkautta. Kiitos, moi moi!